Menneet maaottelussa paremmiksi 9 kertaa. Viimeksi sinikeltaiset nujersivat tässä lajissa Suomen vuonna 1979, jolloin maaottelu käytiin Olofströmissä Ruotsissa. Suomella on nyt siis mahdollisuus kolmanteen peräkkäiseen voittoon, sillä 1980 nostajamme kukistivat Ruotsin Lahdessa numeroin 7-3 ja viime vuonna Malmössä 6-4. Tuo edellinen maaottelu käytiin muuten päivälleen tasan vuosi sitten, 28. marraskuuta 1981. Sarjojahan on painonnostossa yhteensä 10. Kevyimmät miehet nostavat painoluokassa alle 52 kiloa ja sitten niin sanotut superraskaat tekijät taas yli 110 kiloisissa. Jokaisesta sarjasta voittanut maa saa luonnollisesti yhden pisteen ja kun leikkiin lähdetään on Suomi hienoinen ennakkosuosikki, ja kai voitaisiin sanoa, että pettymys olisi, mikäli Ruotsi tänään voittaisi. Näin on sitten maaottelu jo päässyt mukavasti alkuun. Ensimmäisenä suomalaisnostajana lavalla pienimmän sarjan 52-kiloisten Petri Kantola, järjestämän seuran Turun Atleettiklubin nuori 20-vuotias kasvatti, jonka alkupaino on 82,5 kiloa. Hänen vastustajansa Tuure Enarsson jäi tässä sarjassa 60 kiloon, kun kysymyksessä on tempaus, jossa ensimmäisen noston Petri painon selvittää erittäin hienosti. Täällä on aloittanut kilpailun Kantolan ja Enarssonin lisäksi jo 56-kiloisten Bengt Danielsson, joka on tempaissut 80 kiloa, ja hän tulee sitten seuraavana vuorona. Tuossa alussa sanoin, että Suomi on tässä maaottelussa melko vahva ennakkosuosikki. Painonnostoliiton koulutuspäällikkö Taisto Kuoppala on vieressäni ja nyökyttelee siihen malliin, että kyllä tässä voitto ollaan hakemassa. Pitää paikkansa. Jos noin katsoo alkupainoja tuolta taululta, niin jo niiden perusteella ensimmäiset 5 sarjaa pitäisi pystyä hoitamaan kotiin. Ja sitten vielä yläsarjoissa on 2 kaverilla pistemahdollisuudet, joten 7 pisteeseen parhaimmillaan Suomi yltäisi ja silloin Ruotsille jäisi jäännöspisteet 3. Mutta ainahan voi tapahtua kaiken näköistä. Ehkä lopputulos on 6-4. Seuraavana nostovuorossa onkin Bengt Danielsson, joka nostaa viimeistä nostoaan tässä tempausnostomuodossa tangossa 85 kiloa, joka on hänen ennätyspainonsa, taikka sivua ennätyspainoa. Danielsson on jo 3. kertaa maaottelussa Suomea vastaan. Ja nosto onnistui suhteellisen helposti. Tekniikka kun pelaa, niin nosto on helpon näköinen. 85 kiloa siis Bengt Danielssonin tempaustulos. Tässä sarjassaan Suomen edustaja on Harvo Ojalehto, joka ei ole vielä lähtenyt leikkiin mukaan. Ennätyksiä tässäkin maaottelussa luonnollisesti suolaksi kaivataan ja ensimmäistä heti alkuun yrittämässä 52-kiloisten Petri Kantola. Tämä on ylimääräinen yritys hänelle tempauksessa ja tuo ennätyspaino on 90,5 kiloa, jossa menee tulee nuorten pohjoismaiden ennätys. Ei toisellakaan yrittämällä. Pete saanut tällä kerralla tuota painoa ylös hänen tuloksekseen ja tempauksessa 87,5 kiloa. Näin pääsemme sitten sarjan alle 60 kiloa. Vuorossa Suomen Huolevi Kaheliin, Vaasan Kiiston 32-vuotias sähköteknikko, Euroopan mestaruuskilpailujen 8. Tältä vuodelta hän aloittaa kilpailun, kun tangossa on rautaa 102,5 kiloa. Siinä hänen ensimmäinen tempauksensa. Ja käy hieman samalla tavalla kuin hänen vastustajalleen Ruotsin Pertti Torikalle, jolla täällä myös ensimmäinen tempausyritys epäonnistui 100 kilosta. Toisellaan Torikka sitten tuona 100 kiloa teki. Kaheliinilla ei siis toistaiseksi tulosta, mutta me siirrymme nyt sitten tässä välissä yhtä sarjaa alemmaksi. Menemme sarjaan 56 kiloa, jossa vuoroon tulee Suomen Harvo Ojalehto, hänen viimeinen tempauksensa. Tätä ennen hän on puhtaasti nostanut 95 ja sitten 102,5 kiloa. Ja tangossa on rautaa. Nyt tämä on hänen toinen tempauksensa, 102,5 kiloa puhtaasti tätä ennen 95. Ja siinä Kauhajoen mies,
jonka vastustaja Bengt Danielsson on tempauksessa joutunut tyytymään 85 kiloon. Arvo Ojalehtohan oli toinen Baltic Cup-voittaja kautta aikojen tänä syksynä Imatralla käydyissä kilpailuissa. Siellä hän tempasi sarjaa alempana 100 kiloa. Kansainvälisestikin kova tulos. Nyt 2,5 kiloa enemmän. Ja nosto onnistuu. Ja nyt varmasti on odotettavissa uusia ennätysyrityksiä. Arvonhan nimissä on Suomen ennätys tempauksessa 105 kiloa. Ja Pohjoismaiden ennätys on Pertti Torikan nimissä 108 kiloa. Arvo Ojalehto oli siis kaikkien aikojen toiseksi ainoa suomalaisvoittaja tuossa Baltic Cupissa. Kyllä, ja kolmas saatiinkin sitten heti välittömästi Baltic Cupissa sarjassa 67,5 kiloa, jossa meidän ehkä suurimpia toivojamme Jouni Grönman otti erittäin arvostetun Baltic Cup-voiton. Ja nyt sarjaan 60 kiloa ja jännittävät paikat Uolevi Kaheliinilla, jonka tulisi nyt selvittää tämä 102,5 kiloa, jotta hän pysyisi Pertti Torikan kanssa kilpailussa mukana. Voitot ovat tällä hetkellä tasan 1-1. Uolevi voitti Torikan maailmanmestaruuskilpailussa, mutta Torikka voitti Uolevin keväällä järjestetyissä Pohjoismaiden mestaruuskilpailussa. Revassi henkeä. Nyt ei ollut enää mitään vaikeutta. Puoli raakana miltei Uolevi selvitti painon. Ja vahvempana työntänä Uolevi on vahvoilla lähdettäessä sitten työntönostoon, mutta on vielä yhdet tempausnostot jäljellä. Katsotaan kuinka niissä käy. Sitten kuvassa Pertti Torikka, hänen ratkaiseva tempauksensa alle 60 kilon sarjassa, jossa Uolevi Kaheliin vastustaja on tehnyt siis 102,5 kiloa ja nyt yrittää sitten ruotsalainen Pertti Torikka 5 kiloa enemmän. 28-vuotias työkaluviilari, keskittynyt katse eteen. Ja toinen epäonnistuminen Pertti Torikalle. Hänhän epäonnistui myös ensimmäisessä tempauksessaan halkupainostaan. Ja nyt sitten tulokseksi jää miehelle varsin vaatimaton 100 kiloa tasan. Kun kolmessa alimmassa sarjassa on tempausnostot on suoritettu, voi Turun läänin maaherra Paavo Aitiokin todeta sen, että Suomi on näissä sarjoissa kaikissa pisteissä kiinni. 52-kiloisissa Petri Kantola 87,5 kiloa Ruotsin Einarssonin 60 kiloa vastaan. Seuraavassa sarjassa Arvo Ojalehdolla 102,5 kiloa Danielssonin 85 kiloa vastaan. Ja sitten 60-kiloisissa Uolevi Kaheliin 102,5 kiloa, 2,5 kiloa enemmän kuin ruotsalaisella Torikalla. Lähikuvassa Jouni Grönman, Pori Punttikarut, eräs Suomen painonnoston suuri lupaus tänä päivänä, vasta 20-vuotias painonnostaja, jolla 5 kertaa on mitalitila nuorten Euroopan mestaruuskilpailuissa jo tilillään ja 3 kertaa nuorten maailmanmestaruuskilpailuissa. 130 on hänen aloituspainonsa tempausnostossa. Jouni Grönmanin vastustaja on sitten Ruotsin Mikael Norell, joka täällä on tempauksessa jo jäänyt 120 kiloa. Jouni on tosiaan meidän ehkä suurimpia toivojamme Los Angelesissa tulevissa olympialaissa. Olympiakomiteakin on hänet noteerannut. Hän nauttii nyt B-stipendiä. Tämän vuoden näytöllä ehkä olisi jopa A-stipendikin ollut paikallaan. Huolellinen keskittyminen. Ja paperia. Niin, ehkä sanotaan. Helppo nosto. Ja ehkä on ennätyksiä odotettavissa Joudinkin kohdalta tänään. Paino pysyy tuossa tangossa samana ja Ruotsin Kenneth Eklöf tulee sitten nostamaan. Hänen sarjansa on pykälän verran korkeampi kuin kaksikin pykälää kuin Suomen Grönmannilla. Kenneth Eklöf, joka aloittaa myös 130 kilosta, jo nostaa sarjassa 75 kiloa. Ja tässä sarjassa on aloittanut jo Suomen Jarmo Nieminen,
joka epäonnistui ensimmäisessä tempauksessaan 127,5, mutta nosti sen sitten toki toisellaan. Kenneth Eklöf on Ruotsin joukkueen kokeneempia nostajia. Hänellä ikää 32 vuotta, tempausennätys 137,5, nyt siis temmattavana 130 kiloa. Ja mun olisi nyt tärkeä säilyä tuntumassa Eklöfiin nähden, sillä niin kuin huomaatte, Eklöf varsin teknisesti nostaa tempausta. Ja jotta niin kuin jammu pysyisi kilpailussa mukana, hänen täytyy pysyä noin 5-7,5 kilon päässä Eklöfistä ja parempana työntäjänä mahdollisesti sitten selvittää piste kotiin. Ja sieltä tämä jammu sitten tulee. Jarmo Nieminen, Riihimäen Kisko. Häntähän ette vielä toistaiseksi ole kuvaruudussa nähneet. Ja Jarmo Nieminen on antanut korottaa 132,5 kiloon. Ja tämä on hänen viimeinen tempausyrityksensä. Joten niin kuin Taisto Kuoppala tuossa sanoi, erittäin tärkeää olisi, että jammu sitten pystyisi tämän painon nostamaan. Jarmo Niemisen ennätys on tempauksessa 135. Se on kylläkin tehtynä sarjaa ylempänä, eli sarjassa 82,5 kiloa. Nyt peukut pystyyn. Ja näin siinä sitten kävi, niin kuin kaikki näitte. Ote tuossa lipesi 127,5 kiloa on Jarmo Niemisen tulos sarjassa alle 75 kiloa, jossa Ruotsi on nyt jo mennyt johtoon. Keskittymässä Ruotsin Kenneth Eklöf, ja sarjanhan näette tuolta ruudun vasemmasta ylänurkasta. Sehän oli 75 kiloa. 135 kiloa on nyt tangossa rautaa, viimeinen tempausnosto ruotsalaisella, joka tästä painosta yritti jo kerran, mutta epäonnistui. Siinä missä ratkaiseva paino, että mikäli hän nyt onnistuu, hän saa 7,5 kilon kaulan Niemisen jammuun. Ja jammun olisi sitten se kaula otettava kiinni työnnössä, se on aika paljon. Nyt se kaula on vain 2,5 kiloa. 130 jää Kenneth Eklöfin tulokseksi tempauksessa ja pikkusarjoissa yksi ainoa tempausnosto sitten enää jäljellä. Ja vuoroon tulee Jouni Grönman sarjassa 67,5 kiloa. Näissä pienissä sarjoissa suunta aivan selvästi on se, että Suomi on voittopisteitä ottamassa. Tämä nyt ehkä on hieman aikaista puhua, koska työnnöt ovat kokonaan tekemättä, mutta näinhän jo etukäteenkin hounasteltiin. Piste näyttäisi tässä vaiheessa olevan menossa Ruotsille ainoastaan tuossa Kenneth Eklöfin ja Jarmo Niemisen 75 kilon sarjassa, mutta sehän, niin kuin Taisto Kuoppala äsken sanoi, ei vielä toki ole varmaa. Jouni Grönman, ja nyt tangossa rautaa 137,5 kiloa, viimeinen tempaus. Jouni Grönmanin Suomen ja Pohjoismaiden ennätyshän tässä tempauksessa on 140 kiloa. Mainittakoon vielä tästä 140 kilosta. Sillä voitettiin tänä vuonna miesten maailmanmestaruuskilpailussa hopeaa. 135 kiloa riitti pronssiin. Joten ollaan siis kansainvälisissä lukemissa. Maailmanennätys on Veselin Kalabarovin nimissä 153,5 kiloa. Veseli Kalabarov kuuluu tähän bulgarialaisten ihmeporukkaan. Nostaja aina 14-vuotiaasta ylöspäin. Heillähän on tällainen ihmepoika kuin Naim Suleimanov, sarjan 52 kiloa nuorten maailmanmestari. Nyt joudutasta 37,5, huolellinen keskittyminen. Täydellinen hiljaisuus. Maastaveto. Ei ollut riittävästi ilmeisesti motiivia, 135 oli jo takana ja siitä on hyvä lähteä työntämällä yrittämään uusia yhteistulosennätyslukemia. Jouni Grönman johtaa sarjassaan tempauksen jälkeen 15 kilolla Ruotsin Mikael Norelli.
52-kiloisten Petri Kantola voi hymyillä vapautuneesti. Hän on jo voittanut tämän sarjansa ja tuonut Suomelle ensimmäisen maaottelupisteen. Ruotsin Tuure Enarsson työnsi painoastaan 80 kiloa. Hänen yhteistuloksensa on 140 kiloa. Nyt toinen työntö Petri Kantolalla. Ensimmäisellä meni 97,5. Tangossa rautaa 102,5 kiloa tällä kerralla. Tämä 102,5 kiloa on 2,5 kiloa vähemmän kuin mitä Petri on tähän sarjaan työntänyt. Tämä 105 kiloa on nuorten Pohjoismaiden ennätys. Ja näyttäisi siltä, että ennätysyrityksiä tulee tämän työnnön jälkeen. Kyllä, näin uskon. Taas sitten kuvassa Pete Kantola tällä kerralla hieman keskittyneemmän näköisenä kuin edellisessä onnistuneessa yrityksessään. Nyt on kysymyksessä nuorten ennätyspaino 105,5 kiloa. Petellähän ikää on siis vasta 20 vuotta. Hän on turkulainen hitsaaja, jonka painonnostoura on kaiken kaikkiaan alkanut erittäin hyvissä merkeissä. Nyt tulossa maaotteluvoitto Ruotsia vastaan. Ja kenties Pohjoismaiden nuorten ennätys. Petri voitti viime vuonna nuorten EM-kilpailussa pronssia nimenomaan työntönostossa. Ja nyt puristusta, nyt tuli läpi tuon kaikista kriittisimmän vaiheen, nyt uskoisin ennätyksen syntyvän. Kyllä, tanko on suorilla käsillä, ylipuomarin ja muiden tuomarin alasmerkki ja... Ja Muppetti on myöskin siitä tyytyväinen. Sitten elämme jännittävää aikaa sarjassa alle 60 kiloa. Ruotsin Pertti Torikka on vuorossa. Hänen viimeinen työntönsä paino on 132,5 kiloa. Ensimmäisellään ruotsalainen teki 120. Sitten juuri tästä nyt edessä olevasta painosta hän epäonnistui toisellaan. Ja hänen kilpailijansahan on Suomen Olevi Kahelin, joka on jo työntänyt 130 kiloa ja joka voitti tempauksen 2,5 kilolla. Pertti Torikan olisi pakko nyt saada tämä 132,5 kiloa ylös, ja silloinkin Olevi Kahelinilla on erittäin hyvät mahdollisuudet vielä sarjan voittoon. Joka tapauksessa tässä sarjassa on jonkin verran jännitystä ollut näissä, kun nämä melko selviä ovat nämä pikkusarjat yleensä olleet. Mainittakoon tähän nyt, että Petri Kantolan yhteistulokseksi tuli 192,5 kiloa, mutta nyt sitten Pertti Torikka. Toinen yritys 132,5. Edellisellä kerralla tästä vaiheesta ei eteenpäin päästy, eikä päästy tälläkään kerralla. Torikan tulos työnnössä ainoastaan 120 kiloa. Tämä tietää hänelle yhteistulosta 320. Ja Olevi Kahelin on jo sitten käytännössä tämän sarjan voittanut. 220 luonnollisesti tuo Pertti Torikan yhteistulos. Ja sitten kuvassa Suomen Harvo Ojalehto sarjasta alle 56 kiloa. Ja mies yrittää nyt sitten uutta Pohjoismaiden työntöennätystä. Tangossa rautaa 135,5 kiloa. Tämä on Ojalehdon toinen yritys tästä samasta painosta ensimmäisellä kerralla. Tuosta rinnalta raudat eivät sitten nousseet. Ojalehdon harras keskittyminen. Hänen ennätyksensä hän on 2,5 kiloa vähemmän kuin mitä tuo tanko nyt painaa. Ojalehto on joka tapauksessa jo sarjansa voittanut. Bengt Danielsson Ruotsista ei pystynyt hänelle antamaan kunnon vastusta. Syvään menee kuitenkin sitten tuossa vaiheessa jo arvon istunta ja näin hänen tuloksekseen jää. Työnnössä 125 kiloa ja Ojalehdon yhteistulos 227,5 kiloa, kun Ruotsin Danielsson jäi vaatimattomaan tulokseen 187,5 kiloa. Kaksi sarjaa jo virallisesti päättynyt, Suomi johtaa niiden jälkeen 2-0 ja käytännössä Suomi on voittanut jo myös sarjan 60 kiloa ja näin Suomella on plakkarissaan sitten 3 maaottelupistettä, Ruotsilla ei vielä yhtään.
viimeistä kertaa sitten esiintymisvuorossa Vaasan Kiiston ja Suomen Huolevi Kaheliin viimeinen työntö. Edellinen yritys 145 kilosta ja miehellä epäonnistui. Nyt sitten pitäisi tuon raudan olla sen verran kevyttä Uokille, että tuo kilomäärä kyllä menee. Hänhän on nostanut, hänen Suomen ennätyksensä on 5,5 kiloa enemmän tässä työnnössä. Joka tapauksessa Huolevi Kaheliin tuo sarjavoiton tänään Suomelle. Rinnalleveto onnistui jälleen hyvin. Nyt vain ylöstyöntöön oikea suunta. Ja noin se onnistui. Ei, nyt on jotain häikissä. 130 ja sitten tämä on selvä pettymys. Kyllä oli. Varmasti Oleville itselleenkin. Hän pienellä ylipainolla juuri työnsi 147,5 kiloa, joten tämä piti olla niin kuin varma, mutta mikään hän ei ole varma ennen kuin joka se on tapauksessa tehty. Huolevi Kaheliinin lopputulos, yhteistulos 232,5 kiloa. Ja siinä siis työnnöstä 130 kiloa, tempauksesta 102,5 kiloa. Ja hän voittaa sarjansa. Suomi johtaa kolmen kevyimmän sarjan jälkeen numeroin 3-0. Sarja 67,5 kiloa. Mikael Norell, Ruotsi, 157,5 kiloa. Painaa tuo rauta. Ja jos Mikael Norell nyt selvittää tämän painon, on hän tehnyt täällä Ruotsin ennätyksen yhteistuloksessa. Tulos olisi silloin 277,5. Tiukalle vielä ottaa. Katsotaan tuo ylösnosto. Jalat vielä. No nyt ei. Ei voida hyväksyä tuollaista nostoa. Ei, se oli puhtaasti 3-0. Hän ei huomannut pistää jalkojaan rinnakkain, ne olivat eri tasolla ja hän ei saanut alas komentoa. Ja veli Karhun päätuomarin johdolla sitten ruotsalaistuomarit Yngve Frölander ja Sven Burman olivat samaa mieltä. Tuota nostoa ei voinut hyväksyä, ainakaan vielä ei Ruotsin ennätystä tullut. Työntövuorossa Jarmo Nieminen tangossa rautaa 165 kiloa kysymyksessä. Erittäin tärkeä työntö, sillä hänen vastustajansa Ruotsin Kenneth Eklöf selvitti toisella työnnöllään 160 kiloa, joka oli Jarmo Niemisen alkupaino. Ja ruotsalainen hän johti tempauksen jälkeen 2,5 kiloa. Mikäli nyt Nieminen saa tämän rautamäärän 165 kiloa ylös, menee hän kaksinkamppailussa 2,5 kilolla ennen viimeistä miesten viimeisiä työntöjä johtoon. Ja mun vahva ylöstyöntöjä ja tanko on ylhäällä. Nyt sanoin, että jammu on vahvoilla tässä. Nimittäin Eklöfillä oli sen verran vaikeaa tuo 160 kilon kanssa, että 5 kiloa siihen lisää on jo ehkä tekemätön paikka. Ja Niemisen ennätys on 2,5 kiloa enemmän kuin mitä äsken nähtiin. Ja siinä sitten ruotsalainen sähkömies, jolla edessään totiset paikat, viimeinen työntöyritys, 165 kiloa, josta Taisto Kuoppala veikkasi, että se saattaa olla ruotsalaiselle jopa liikaa. Ainakin hänellä on siinä tekemistä, ja tämähän ei vielä suoraan Eklöfille mihinkään riittäisi. Ja mulla on vielä yksi työntö jäljellä. Ja rinnalleveto epäonnistui. Saksaus menee siinä pitkäksi, 160 kiloa, 290 kiloa yhteistulos Kenneth Eklöfille. Ja näin sitten Jarmo Nieminen voittaa tämän sarjan. Ja tässä vaiheessa voi jo sanoa, että ensimmäisen viiden sarjan jälkeen Suomi johtaa maaottelua ennätysmäisen reilusti 5-0. Ja hyppäämme sarjaa alemmaksi, 67,5 kiloa. Toisessa työnnössään Suomen Jouni Grönman, joka on pyytänyt samat painot työntöön kuin mitkä ovat myös Pohjoismaiden ennätysluvut. Tässä nostolaissa 167,5 kiloa porilainen. Nuori lupauksemme tähtää kuitenkin yhteistulos Suomen ennätykseen, joka tässä vaiheessa on 300 kiloa, mutta se menee rikki, mikäli tuo rautamäärä nyt nousee. Kyllä Jounilla pitäisi olla täydet mahdollisuudet siihen. Hän on työntänyt 170 harjoittelussaan useampia kertoja. Taako kääntyy rinnalle ja nousee myöskin ylös. Nyt vaan huolellinen keskittyminen ylöstyöntöön. Suuntaa sen oikein.
siellä on ja pysyy. Ja uusi ennätys jälleen syntynyt. Ja hän ei ota enää, hän näytti merkin, että nyt riittää. Yksi ennätys riittää yhteen kilpailuun. Ja näin hienosti Jouni Grönman tosiaan on sitten kilpailunsa selvittänyt. Jouni Grönman on nimi, josta Suomen painonnostolla vaikkapa Los Angelesin olympiakisoissa saattaa olla kuinka paljon iloa tahansa. Siksi hienosti pojan kehitys on jatkuvasti noussut. Jouni jatkaa Kaarlo Kangasniemen, Kalvi Lahdenrannan ja monen muun kovan porilaisen nostajan luomia perinteitä. 302,5 kiloa. Nuo numerot ovat siis uudet Pohjoismaiden ennätysnumerot, jotka teki Jouni Grönman sarjassa alle 67,5 kiloa. Nyt olemme siirtyneet sitten viiteen suurimpaan sarjaan vuorossa alle 90 kilon sarjassa. Suomen Keijo Tahvanainen, keravalaisnostaja, 23-vuotias, hänen toinen tempauksensa 140 kiloa. Ja se menee puhtaasti, niin kuin meni myös aloituspaino, 135. Tämä oli hänen ennätys, hänen henkilökohtainen ennätyksensä, joten mies oli iloinen hyvästä suorituksesta ja nimenomaan tärkeässä ottelussa. Ja sitten olemme sarjassa 82,5 kiloa. Vuorossa Ruotsin Gunnar Martinsson, teknillinen nostaja, jolla toinen tempausnosto ensimmäisellä meni helposti 140 kiloa ja nyt sitten päämääränä saada suorille käsille 145 kiloa. Gunnar Martinssonin suomalaisvastustaja on tamperelainen Tapio Kiinunen, joka on tässä sarjassa ennakkosuosikki, mutta Gunnar Martinsson ei ole mikään väheksyttävä vastustaja. Martinsson on tehnyt sarjaa alemmaksi siis 75 kilon sarjaan kovan sarjan 145, 180, 325 aivan vastikään. Ja nyt hän on ensimmäistä kertaa nostaa sarjassa 82,5 kiloa tällaisessa kansainvälisessä arvokilpailussa. Ja painaa 82 kiloa 400 grammaa. Hän on siis raskaampi kuin Tapio Kinnunen. Nosto oli täysin hallittu ja 3-0 tuomariäänin hyväksytty ja syystäkin tyytyväinen on Martinsson. Moskovan olympialaisten kuutonen Tampereen pyrinnön Tapio Kinnunen aloittaa urakkansa sarjassa 82,5 kiloa. Juuri edellä näitte hänen vastustajansa Gunnar Martinssonin selvittävän 5 kiloa vähemmän pienemmän rautamäärän. Tapio Kinnunen on tosiaan Martinssonia reilusti kevyempi. Niin kuin Taisto tuossa jo vihjaisi, Tapio Kinnunen painaa vähän tähän sarjaan, ainoastaan 79 kiloa, 400 grammaa. Ja aloituspaino siis tempauksessa tosiaan 150 kiloa. Tasapainoilua kyykkyyn menossa. Varaa tuntuu nyt olevan, Tapsa on rautaisessa kunnossa. Hänen oma henkilökohtainen ennätyksensä on 155 kiloa, joten saattaapi olla, että tänään hän pystyy sitä sivuamaan tai jopa tekemään uuden. Sitten taas sarjaan alle 90 kiloa. Tässä sarjassa näittekin jo Tahvanaisen tekevän oman ennätyksensä 140 kiloa. Tahvanainen riemastutti yleisöä lisää, teki vielä 5 kiloa enemmän. Hänen tempaustuloksensa 145. Ja nyt sitten vuorossa hänen vastustajansa Ruotsin Klaas-Göran Nilsson 150 kiloa ei onnistu. Ja tämä tietää sitä, että tässä sarjassa Tahvanainen on lievästi yllättänyt. Hän on voittanut tempausnoston 2,5 kilolla. Tahvanaisen tulos siis 145, Nilssonin tulokseksi jää 142,5 kiloa. Tämä tarkoittaa myöskin sitä, että Nilssonin täytyy työntää 5 kiloa enemmän kuin Keijo Tahvanainen voittaakseen tämän sarjan, sillä Tahvanainen on kevyempi kuin Nilsson. Nilsson on jopa lähes 5 kiloa painavampi kuin suomalainen. Ruotsin Gunnar Martinsson on sitten seuraavana tulossa vuoroon ja hänen kilomääränsä on 151. Tämä on hänen viimeinen tempauksensa. Mies yrittää tässä uutta ennätystulosta.
Ja Martinssonin sarjahan on, niin kuin tuostakin näette, 82,5 kiloa ja hänen vastustajansa siis Suomen Tapio Kinnunen. Bengt Zullevin nimissä on Ruotsin ennätys 150,5 kiloa. Enempään tähtää nyt Gunnar Martinsson, 23-vuotias vahtimestari. Mies, joka viime vuosina on hyvin vahvasti keskittynyt juuri painonnostoon elämässään. Vuosi sitten tässä maaottelussa Suomea vastaan Martinsson loukkasi kätensä ja vasta keväällä hän nosti ensimmäiset kilpailut tänä vuonna, mutta mies on kuntoutunut ennätyskuntoon. Ei ole vielä valmis. No nyt tuomarit antavat alas merkin. Näin. Ennätys on syntynyt. Ruotsalaisetkin pääsivät ennätysten makuun. Uusi Ruotsin ennätys tempaus nostossa. Siis sarjassa 82,5 kiloa on siis 151 kiloa. Ja sitten Suomen vahvin lääkäri, niin kuin leikillisesti sanotaan tästä miehestä, Ylermi Luttinen, Porin punttikarhut. 34 vuotta miehellä ikää, tulokset sen kuin kohenevat vuosi vuodelta. Tällä kerralla Ylermi Luttinen edustaa Suomea sarjassa alle 110 kiloa. Ja tempauksen aloituspaino 152,5 kiloa. Siis Luttinen aloitti 145, selvitti sen ja nyt toisellaan hänellä on 152,5 kiloa. Luttinenhan tempaisi sarjaan 100 kiloa juuri 6. päivä tätä kuuta. Uuden Suomen ennätystuloksen 158 kiloa, joten tämän ei pitäisi olla ympälle mikään ylivoimainen rauta. Luttisen vastustaja on suomalaisniminen Tuomo Kellokoski Ruotsin joukkueessa, joka on tempauksensa jo lopettanut. Hän joutui tyytymään tulokseen 145. Nyt porilaisilla siis 152,5 kiloa nostettavana. Ja sinnehän se komeasti menee. Toinen onnistunut tempaus. Kuvassa Pekka Niemi, Suomen edustaja sarjassa alle 100 kiloa ja hänellä erittäin kovat paikat. Mies on nimittäin nyt valmistautumassa kolmanteen tempaukseensa ja tätä ennen hän on kaksi kertaa turhaan yrittänyt 152,5 kiloa, mikä on rautamäärä tangossa nytkin. Ja ilman tulosta tamperelaisnostaja jää. Rotista, rotista! Olisi jäänyt, jollei rauta olisi tuossa noussut. Erittäin hienosti tämä kokenut urheilija sitten kuitenkin tässä edustustehtävässä hallitsi tiukan paikan tullen itsensä. Ja näin Pekka Niemen tempaustulokseksi 152,5 kiloa. Suomen päävalmentaja Jaakko Kailajärvekin myhähti tyytyväisenä siellä taustalla. Ei jääty ilman tulosta tässäkään sarjassa, eikä annettu lahjapistettä Ruotsille. Äsken sanoin väärin. Ruotsin on Tuomo Kellokosken tempaustuloksen. Se on 140 kiloa, eikä 145. Ja nyt lavalle astumassa tämän hetken Ruotsin paras painonnostaja Tom Söderholm. Tämän vuoden maailmanmestaruuskilpailussa Ljubljanassa Jugoslaviassa Söderholm teki kovaa jälkeä. Tempasi 162,5 kiloa, työnsi 205 ja teki 367,5. Tämä yhteistulosennätys on myöskin Pohjoismaiden ennätys. 2 viikkoa sitten Halmstadissa mies tempasi 165,5 kiloa. Sekin Pohjoismaiden ennätys. Nyt aloitus 155. Temperamenttia miehestä löytyy. Tempaus on nimenomaan hänen parempi lajinsa. Huolellinen keskittyminen. Ja helppo nosto. Voi sanoa, että Pekalla on nyt tiukat paikat tämän kaverin kanssa. Viime vuonna Pekka hänet selvitti. Nyt tilanne on paljon kovempi. Ja jo tässä vaiheessa Pekka Niemi on siis 2,5 kiloa ruotsalaista jäljessä. Ja Pekkahan ei voi tulostaan parantaa. Ruotsalainen sen varmasti vielä tekee.
Ja sitten on ruotsalaisilla heidän ankkurinsa, komea ilmestys, Lars-Erik Källström. Myöskin jo pitkään mukana ollut nostaja nuoresta iästään huolimatta. Källströmin aloituspaino tempauksessa on myös 155 kiloa. Ruotsin ennätyshän on 20 kiloa enemmän. Ja hänen nimissään. Källström oli myös mukana tämän vuoden Balticup-kilpailuissa. Noin pientä 4-2 liikettä, mutta helppo nosto. Kun on voimissa varaa, niin voi hiukan passata. Källströmin vastustajan on Suomen Jari Vainikka, joka täällä joutui tempauksessa tyytymään tulokseen 142,5 kiloa. Se kumminkin oli hänen ennätyksensä. Ja jälleen Tapio Kinnunen. Tällä hetkellä hän Tapsa johtaa Gunnar Martinssonia kevyempänä. Molemmilla on tuloksena 150 kiloa. Gunnar Martinssonin ennätystulos 151 kirjataan ainoastaan ennätyksenä. Sitä ei lasketa yhteistulokseen tätä yhtä kiloa. Joten Tapsalla on mahdollisuus tehdä lisää kaulaa Martinssoniin. Ennakolta Tapsa on myöskin parempi työntäjä. Hän on työntänyt 190 kiloa tähän 82,5 kilon sarjaan. Ja tässä vaiheessa siis jo tasapeli ruotsalaisvastustajan Gunnar Martinssonin kanssa, mutta nyt mahdollisuus mennä 4 kilolla ohi, mutta eipä tuota mahdollisuutta pystynyt nyt suomalainen käyttämään. Yksi tempausyritys kuitenkin jäljellä. Suomen Tapio Kinnunen kokosi hienosti itsensä, hänen rivinsä tuolla ylimmäisellä kolmannella, hän nosti 155, yritti sitten vielä tempausennätystään 158, ei siinä onnistunut. Nyt on vuorossa sitten Ruotsin raskaimman sarjan edustaja Lars-Erik Källström, mies joka painaa 122 kiloa, epäonnistuu toisen kerran nyt 170. Lievä pettymys on hänen tempaustuloksensa, siksi jää 155 kiloa. Tempauksessa myös Suomen Pekka Niemi yritti uutta tempausennätystään 158,5, mutta epäonnistui. Nyt ovat sitten tempausnostot päättyneet ja raskaimmissakin sarjoissa siirrymme työntöön. Suomen raskaimman sarjan edustaja, siis yli 110 kiloinen Jari Nalle Vainikka toisessa työnnössään. Ensimmäisellään mies työnsi 170 kiloa. Vastus vain on hänelle täällä liian kova. Ruotsin Lars-Erik Källström aloittaa tämän työnnön vasta 185. Tämä 177,5 kiloa on Nalle. Hän on tehnyt sen, mutta nyt hän sivuaa sitä, kun hän vain pysähtyy. Noin, no nyt liike pysähtyi. Juuri ja juuri riitti tuo nostolava. Näin oli. Nyt Nalle on tehnyt jo henkilökohtaisia ennätyksiä niin, että 10 kilolla parani yhteistulosennätys. Hyvin tehty tällaisessa ottelussa. Tapio Kinnusen vastustaja Gunnar Martinsson sarjassa 82,5 kiloa toisessa työnnössään. Tämän miehen hän muistatte tuolta tempauksesta oman ennätyksensä tekijänä. Ja nyt mies tavoittelee, kun hänellä on tangossa rautaa 180 kiloa uutta yhteistulosennätystään. Tapio Kinnunen on ehtinyt aloittaa myös työntönsä ja hän selvitti varsin kevyesti, sukkelasti ja helpon näköisesti tämän saman kilomäärän 180. Ja jotta Martinsson saisi Kinnusen nähden mahdollisuuksia, hänen täytyisi työntää jo 187,5 ja siihen en usko miehellä löytyvän rahkeita. Mutta jos pystyy omaan ennätykseen tällaisessa kilpailussa, niin sekin on jo hyvin. Rinnalle tanko nousi hyvin. Loppuasento on noin jalat rinnakkain ja alas komento. Ja jälleen yksi ennätys. Ja sitten onkin jo tulossa Keijo Tahvanainen, joka yllättäen on tehnyt erittäin hienoa jälkeä täällä ja hänet jouduttiin vetämään maaotteluun aivan viime tingassa, koska Markku Härkkönen Rovaniemen miehiä loukkasi käteensä. Ja Tahvanainen on tosiaan
tehnyt jo 2 tempausennätystä ja yhteistulosennätys korjaantuu jo tuntuvasti tällä 180 työnnöllä onnistuessaan. Jo tempauksen jälkeen mies yllättäen johti 2,5 kilolla Ruotsin Glaciören Nilssonia vastaan. Glaciören on kova työntäjä, hän on työntänyt 190 kiloa. Mutta mikäli tahvana, niin tämän työntää. Pitää Jörin Glaciöreni työntää se 190 kiloa. Ja noin, tanko on ylhäällä. Ja mies on tyytyväinen. Niin pitääkin olla. 180 kiloa voitettu kanta. Nyt nostovuorossa oleva Glaciören Nilsson, hänen ei suinkaan tarvitse vielä työntää tätä 190 kilon painoa, vaan 185 kiloakin riittää menemään tällä hetkellä johtoon. Ja se onkin nyt tangossa. Tahvanen on pyytänyt myöskin viimeisen nostossa tämän 185. Glaciören tunnetaan hyvänä työntäjänä, hän on työntänyt 190, niin kuin mainitsin. Ja alkupaino ei tuota isompia vaikeuksia, kunhan vaan pysyisi paikallaan ja pysyyhän se. 3-0 tuomariäänin päätuomarinahan näissä raskaissa sarjoissa on Ruotsin Sven Bormann ja sitten suomalaistuomareina Veli Karhu ja Petri Tuominen. Entisen pikajuoksijan riuskuudella valmistautuu sitten työntämään Suomen Tapio Kinnunen. 185 kiloa on nostettava määrä. Ensimmäisellään Tapsa työnsi 180 ja hänellähän on sarjassaan johtoasema Ruotsin Gunnar Martinssoniin, joka täällä on toistaiseksi työntänyt 180 kiloa ja nyt Tapio 5 kiloa enemmän. Ja tämän voisi sanoa, että tämä myöskin vahvistaa lopullisesti sarjavoiton onnistuessa ja onnistuuhan se. Näin Tapsa on koonnut 340 kiloa yhteistulokseksi, joka on kova rauta. Keravan Keijo Tahvanainen ja varsin tärkeä nosto, työntö 185 kilosta. Ja Tahvanainenhan käy kovaa kamppailua Ruotsin Glaciören Nilssonia vastaan. Nilssonia, jonka suomalainen on puristanut yllättävän tiukalle, puristaa nimenomaan, mikäli nyt tämän 185 selvittää. Gunnar Martinssonille sarja alempana tuli jo yhteistulos, se on 330 kiloa miehen oma ennätys. Helposti rinnalle Tahvanainen on tosiaan rautaisessa vedossa. Hän pakottaa tällä Nilssonin nyt siihen 190 kiloon onnistuessaan. Ja onnistuhan se. Ei, viime tipassa. Jännitys petti ja tanko tuli takaa alas. Vahinko. Pienestä kiinni Keijo Tahvanaisen kilpailu on päättynyt. 180 hänen työntötuloksensa tempauksessa 145, 325 kiloa. Hyvä yhteistulos. Ja sitten tulee vuoroon Ruotsin kova nimi, 187,5 kiloa, on tangossa rautaa. Kun Tom Söderholm tulee toiseen työntöönsä. Ensimmäiseen hän aloittaa tästä 187,5 kilon painosta. Hänellä on hiukan vaikeuksia tuossa työnnön rinnalleveron jälkeen. Hänellä painaa tuo tanko jonkun verran kaulaa ja monasti hänellä on niin kutsutusti mennyt vintti pimeäksi. Mutta 187,5 kiloa ei ole miehille mikään vaikea paino. Sille menee. Tuollaista temperamenttia tuossa Söderholmin työskentelyssä, jota aika monelta painonnostajalta jää kaipaa. Tapio Kinnunen päättämässä voittoisaa urakkaansa, 190 kiloa ja viimeinen työntö. Onnistuessaan Tapsa kerää varsin mahtavan kilomäärän 345 kiloa, jolla hän myöskin sivuaa omaa ennätystään.
ja pitäisin tätä myöskin koko kilpailun parhaana yhteistuloksena, mikäli tämä nyt onnistuu, tämä 190 kilon työntö. Huolella hän siihen valmistautuu. Rinnalle nousee rauta varsin hyvin. Nyt vain ylöstyöntöön pontta ja puhtia. Ja pikkusen edes mahtavaa taistelua. Kyllähän on hallinnassa koko ajan. Noin. Tanko pysyy suorilla käsillä ja nosto onnistuu kaikin tuomari äänin. Hieno esitys, ja siinä tuli korkeushyppyennätys tuossa sitten loppujuhlinnassa päälle, 345, siis Tapio Kinnusen yhteistulos, jälleen sarjavoitto Suomelle. Kinnunen voitti Gunnar Martinssonin 15 kilolla. Porin tohtori Ylermi Luttinen, ja tangossa rautaa 195 kiloa, edellinen yritys ympällä tästä kilomäärästä epäonnistui, mikäli hän nyt painon selvittää, hänen yhteistuloksensa on varsin mukiin menevä 352,5 kiloa. Otetangosta. Ylermi Luttisella on tässä taas takanaan varsin pitkä keskittyminen. Hän käyttää tuon 3 minuuttia, mikä nostajalla on käytössä aina lähes loppuun saakka. Niin nytkin ja tulosta sitten myös syntyy 195 kiloa. Työntötulos ja hänen tempaustuloksensa oli 157,5, yhteensä siis 352,5 kiloa ja sarjavoitto. Sarjavoittoja käytännössä Suomella jo 7, Ruotsilla 2. Se sarja, mistä voittajaa ei vielä ole ratkaistu, on alle 100 kiloa ja siinä nyt nostamassa Ruotsin Tom Söderholm, 197 kiloa, painaa tanko. Ja jos ruotsalainen tuon nostaa, pakottaa se Suomen Pekka Niemen sitten suuriin kilomääriin. Ja näin siinä kävi, että Tom Söderholmin tulos on 192,5 kiloa. Ja Taisto, mitäs tämä sitten merkitsee? Se merkitsee sitä, että Pekan täytyisi nyt työntää 202,5 kiloa. Ja sehän ei Pekalle mahdoton paikka ole. Hän on työntänyt 205 kiloa, joka on myöskin Pohjoismaiden ennätys. Maaottelun viimeinen jännityshetki on juuri tässä ja nyt, ja sehän on sarjassa 100 kiloa. Pekka Niemi, kilpailun viimeinen työntö, ja Pekan pitäisi nostaa 202,5 kiloa, josta hän toisella yrittämällään, toisella työnnöllään epäonnistui. Jos hän nyt epäonnistuu, menee sarjavoitto Ruotsiin. Mutta Pekalla siis mahdollisuus sinetöidä Suomelle 8-2 voitto tässä maaottelussa. Pahin on voitettu, kun on saatu tanko rinnalle. Näin on yleensä Pekan ollessa kyseessä. Ja siellä tanko pysyy vahvoilla käsivarsilla. Ja näin se 8-2 sitten syntyi hienosti viimeisellä nostolla. Ja näin turkulaisyleisö juhlii täällä Areena-hallissa. Suomi on voittanut tosiaan vakuuttavan esityksen jälkeen Ruotsin numeroin 8-2. Pekka Niemen voitto tulos 100 kilon sarjassa 355 kiloa ja Suomen voittonumerot näkyvät tuollakin tavalla. Suomelle siis tuo maaotteluvoitto tosiaan 8-2. Raskaimman sarjan voitti maaottelussa Ruotsin Lars-Erik Zellström 340 kiloa yhdessä Klas-Göran Nilssonin kanssa. Hän oli maaottelun toiseksi ainoa ruotsalaisvoittaja. Suomalaisvoittajat hän olivat Petri Kantola, Harvo Ojalehto, Huolevi Kahelin, Jouni Grönman, Jarmo Nieminen, Tapio Kinnunen, Pekka Niemi ja Ylermi Luttinen. Suomen painonnosto on pienen välitavoitteen taas mukavasti kirjannut itselleen, ja me kiitämme teitä kaikkia seurasta, sanomme Turusta, näkemiin ja kuulemiin.